Tervehdys, minä olen Maria Kuutti ja olen kirjoittanut lapsille yli 20 lastenkirjaa, ja koska mä tiedän, että mä en tule tätä ihan heti tekemään uusiksi, niin voi sanoa, että mä olen kirjoittanut yli 30. Tänä vuonna ilmestyy 4 uutta kirjaa. Mä oon ollut yli 10 vuotta jo kirjailijana, ja sitä ennen on ollut myös osa-aikaisesti. Ja mä oon taustaltani äidinkielen opettaja ja kirjastonhoitaja ja sanataideohjaaja, mutta nykyään ihan täysipäiväinen kirjailija. Mä kierrän päiväkodeissa ja kouluissa, ja mut voi toki tilata myös puhumaan aikuisille, mutta jostain syystä lastenkirjailijoiden puheet ei niin paljon aikuisia aina kiinnosta. Se on sääli, ja toivottavasti sieltä tulee muutos. Mä pyrin kohdentamaan sen mun tekemisen aina kuulijoiden mukaan, eli päiväkodissa mä pidän satutuokion ja askartelen lasten kanssa, ja siinä samalla kun me askarrellaan, niin sitten on aina kätevää päästä jutustelemaan heidän kanssaan, että sellaiset ujommatkin uskaltaa sitten kysellä ja puhua. Alakoulussa mä oon kertonut kirjailijan työstä ja unelmoinnin tärkeydestä, ja lapset on saanut esittää mulle paljon kysymyksiä. Sitten me ollaan tehty vaikka joku sanataiden juttu, niin kuin runoselfie lopuksi. Mut voi tilata puhumaan Lukukeskuksen kautta. Silloin se sopimusten tekeminen ja matkakuluista sopiminen niin sujuu kaikista parhaiten. Ja mä oon itse vähän semmoinen huithaipeli, niin mä en aina pysy kalenterimerkinnöissäni mukana, niin Lukukeskus huolehtii, että ei tule myöskään päällekkäisiä buukkauksia. Mä toivon, että nähdään tässä lähiaikoina. Moi moi! En tiedä mihin päin pitäisi katsoa, tuohon luultavastikin.